lähellä tunteet, haastemiehet on tällä kertaa tien päällä ja lähdetään tekemään vähän selkoa Lahden pelikanssista, eli Suomen Chicagon miehistä. Puristaako vielä pakarassa toi meidän viikon hiihtoreissu? No ei purista pakarassa meidän hiihtoreissu, mutta puristaa pikkusen tuo korvien välissä, kun sinä Tyrväisen Antti eli Tyrsky vähän kommentoi meidän hiihtokuvaa Twitterissä. Että saispa jätkät Chicagon maastoihin laskemaan mäkeä, niin näkis kuinka kovaa toi tynnyri tulisi mäkeä alas. Niin mä jäin vähän painaa, että kumpaa nyt tarkoitti? Siis sua. No hei, lyödään vetoa tästä, kumpaa tarkoitti. Tää on helppo selvittää Tyrskyltä iteltään. Mä sanoin, että se tarkoitti sua tynnyrillä. Mä oon täysin siitä varma, että tarkoitti sua. Asia selvä. Tsekataan tää homma. Hypätkää kyytiin. Ei se osaa edes haastatella. Sulla on yksi homma. Haastattele hyvin, selosta peli. Ei, ei. Se on niin muussa. Moro! Morjes! On pelikaane eli pussinokka eläimiä Lahdesta. Hyvä yleisö! Numerolla! Moro! Aika intoa piukassa. Vähän nyt fiilistä, hei Jeppe. Hei, kuka teki susta tommosen pakin, niin kenen neuvolla niin kuin me? Häh? Kai se on sanon mulle selvä. Niin. Kai se on vissiin tullut julkista. Niin. Ei mites tota, oliko Lahdessa aikoinaan? Njau! Mitä siinä kävi? Tuliko Arska haastaa sinua? No siis mä haastan aina kaikki periaatteella. Mä oon aivan sekaisin. Hei, Taavi pyyhki jäätä sulla. Niin, mutta mä sain semmosen otteen, tiedätkö? Sain sen loppuun sen tolta. Niin, se on monen nöyrä sidonta. Niin, se on vahva jos esimerkiksi nakarijonossa, kun saa tappaa, niin sidonta. Niin. Pitsuta ei aina. Niin. Tietää mihin lähtee, mihin ei. Iikan kypärä. Tähän ei saa koskea, jos kosket, niin tota, sitten et tuu ikinä itse saamaan sitä itsellesi. Mutta kato, kun mullahan on se ollut. Missä? Oli Kärpissä. Eikä ollut. Oli 4-5 peliä, oli. Eikä. Tarkasta kauna 2005-2006. Golden Helmet, Mr. Valin. Tyrsky. Vängi sanoi, että kumpikaan Tyrväisen veljeksi ei kyllä mihinkään Mr. Finlandia-kisoihin menisi. Mr. XL-kisoja. Mitä? Jotenkin näytti Arska siltä, että Kousa putosi pakistosta pois. Pitäisikö mä ihan tarjoa Petua sun palveluksi? Kyllä. Mä oon kumminkin Kousan opettanut vähän samanlaisia elkeitä kuin Kousan Mikossa, niin ehkä vois. Koittaa. Tässä on semmonen tilanne, että mahtuisiko Ari Valliin vielä pelikanssin puolustukseen? Kyllä, Ari. Niippa nappa mahtuisi. Ja kumminkin meissä on vähän, kun mä Kousan Mikon opettanut tuossa aikanaan Hipkissä, niin vähän samaahan meissä on niinku Keken kanssa, että saman tyyppistä. Ei tässä kyllä mitään samaa Keken kanssa. Eikö liikkuvaa puolustamista hyökkäyksiä? Keke on liikkuva, sä oot helvetin hidas. Ei tolla. Sieltä ottaa Elorinne avauksen. Syöttää Mikkolle, pakki. Siitä Revolle, ylös. Laitaa pitkin sisään, Repo ampuu. Karakiekko Järviselle. Arska, eihän siellä olisi peli käynnissä. Mitä sä huudat täällä? Pela kyssäri sulle. Pela kyssäri. Meillä on nimittäin veronlyönti, kun sanoit Twitterissä aika sille ikävästi, että olisi kiva nähdä, mitä Chicagon rinteellä toi viereinen tynnyri tulee, niin kumpi on se tynnyri? Jaata, hei! Mitä? Hei! Mitä? Tyrsky! I appreciate it. Sä oot mulle pistettä. No todellakin. Tynnyrin määritelmä on iso, vahva, tamminen semmoinen laitos, mikä syrjäyttää kaikki tietää. Tai jotain.